Juu, mä oon tässä nyt ruokaa vääntämässä ja vetämässä tämmöstä noutelia tässä. Se nyt ei lempiruokaa nyt sinänsä ole, mutta ei tässä sitten muuta olekaan. Ja hieno ilma siellä on ja joo, mä en siis oo pitkään aikaa tehnyt videoa ja nyt on sitten tarkoitus tehdä eka video ja tää on siis toinen, mutta nuuteleita tässä keitellään ja sen semmoista ja joo niin kahvia siis ei ollut ja tätä saadaan vanhaa kahvia ja vanhaa kahvia joutu suotana juomaan ja täällä taas mitään osaa. No mutta se on moro sitten.